Good morning, happy people! All right. Tänä aamuna lähdemme kuvaamaan kahta uutta sketsiä. Editti etenee hyvin, kiitos kysymästä. Älkieltä ja sitten sellaista... Itse asiassa katselin sellaista YouTube-kanavaa kuin From the Bushes. Siellä on semmosia... En mä oikein tiedä mitään, no. Jotain jamppoja Suomesta, mitkä tekee sketsejä. Niillä oli semmonen hauska sana sketsiä. Innostuin sitten siitä itse. Oho, täällä on spray. Janne unohti hoitaa äänittäjän meille. Äläkä se sieltä. Aina kun meillä on keskustelu, missä minun syyttävä sormeni osoittaa tuonne noin, niin kaveri vetää pöydältä tuo helikopteri silleen flap, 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 flap. Ja sitten meikä menee ihan hiljaiseksi ja sitten se ottaa taas flap, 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 flap. Se menee alle. Leppänen, kun sä pistät ne lasit päähän, niin susta tehdään internet-meemi saman tien. Saat siellä Sakko Salinin kanssa. Mitä hemmettiä? Ei oo vittu näin hienoja laseja kellään. No ei kyllä. On nimittäin jäätävät lasit. Oh, mä menis Rossissa ajolaseistakin. Tää on kummalliset kuminpolttokinkerit täällä Punkaharjassa. Veli, tai se velipuoli. Meillä on sama isä. Sitten kaikki mimmit oli sinne. Ja meikä oli sinne. Oh yeah, meillä on sama isä. Ja hirvee sitten. Nuorena minäkin olen ollut naisten makuun. Nyt minulla on kyydissä vain miestekonukkeja. Täällä sitä ollaan jo. Vaalallisesti keskellä tietä. Pelälenkaat likki. Joo, tää on vähän astetta hankalampi sketsi. Tässä vaihdetaan erikoisrenkaat alle, mitkä on breikattu silleen, että niiden pitäisi... Janne, täältä päin kuvataan, niin pitäisikö se vetää se halkeema tuon... Janne, lähteekö rengas? Kyllä lähtee! Miltä Janne tuntuu olla näyttelijä, kun kuvaaja ehdottaa homoeroottisia juttuja? Läskin homoilee nyt vähän. Pomoja. No. Vähän kykkä. Oi oi. Joo, tosissaan se aikaisempi LG eli kakkonen saatiin purkkiin ja nyt ollaan täällä tekemässä tämmöstä sketsiä, missä on viikset. Jumalauta! En menis koskemaan tän näköisen kaverin viiksiin, jos hän... Omais aika herkullisen näköistä persettä, mikä kyllä tuolla leppasella löytyy. Näissä laskitamineissa on aina se, että jumat skokkeli tulee hiki, niin hiki tulee. Oikein ei tee mitään. Silleen se rupeaa se hiki tältä kainaloista virtaamaan. Ja tarpeeksi kun on virrannu hiki, niin sitten tulee vereet sormesta. Ootko tehnyt koskaan niin paljon kuule töitä, Penikka, että vereet tulee sormesta, kun hikoilet niin kovaa? Jos se oo, niin myös saatana oikeisiin töihin, nulikka. Vittu, tää on kyllä... Kiitos. Ei ole ikinä näin vaikeeta ollut, mutta jotenkin vaan nyt vittu naurattaa. Kiinä ei ole näin vaikeeta ollut, nyt on taas. Bring a sexy back. What a day! Yksi auto me tässä ja Janne manki puoliksi poltettuna. Nyt on kyllä hyvää päivä ollut. Mitä hetta siellä mönki? Mitä tiedät? Jos joku oli brutaalia, niin oli kyllä mankin polttaminen brutaali. Ei, vähän kiiltti laittaa. Penkki. Katkes vetoliin. Tämmönen isäntä vekootin pitää olla aina kuvauksessa tai muuten en suosittu kuvaamaan ollenkaan. Läski.
stuntti on kyyssä ja näin, mutta kyllä lavautolla hienoa painaa jumaleissaan! On muuta aivan jäätävä siisti keli! Siellä on valoa. No iltaan valoa, kyllä on romanttinen tuonne, kun veis likaan mäthähän päälle ja näyttäisi pari temput, niin kyllä! Siinä ei tarvitsi olla tumput suorina sitten loppuiltaan, niin...